Seuraavana tulee pakettitietoa neuroviivasta, minkälainen se täytyy olla. Se on viiva, joka ei toista itseään jokaisella osuudellaan. Eli se ei saa olla säännöllinen tai liian suora. Vedät sitä samalla tietoisesti, että niin, että samalla tunnet pientä vastustusta, eli käsi haluaisi vetää sitä viivaa vasempaan esimerkiksi ja vedätkin sen oikealle ja päinvastoin. Eli mitä enemmän lataa siihen viivaan vastustusta, niin sitä enemmän sinne on ladattu sitä energiaa, minkä kanssa sitten työstetään sitä piirtämistä ja käsitellään pois niitä esteitä tai niitä esteitä, mitä niin kuin haluaa saada tai mitä haluaa poistaa sen mukaan, mitä piirretään. Eli kyse ei ole mistään tiedostamattomasta piirtämisestä, vaan sen täytyy olla tiedostettu, mutta samalla sellaista niin kuin odottamatonta. Eli sinne ladataan sitä energiaa ja silloin se on nimeltään neuroviiva, muuten se on muuten vain viiva. Sitten lopuksi, kun piirrokseen tulee tuo universumin paksu viiva, niin siihen piirrokseen lisätään universumin vaikutus, eli liitetään se pieni osa isommaksi jotenkin isompaa kokonaisuutta. Ja lopuksi piirretään fiksaatiokuvio, jolla sitten sidotaan se tavallaan uusi järjestys, mitä halutaan saavuttaa tämän piirtämisen avulla.